Röntgenkuvaukseen perustuva viipalekuvaus on hirveän tärkeä lääketieteellinen tekniikka, josta mä oonkin kertonut jo mun aikaisemmassa videossa Samun tiedepläjäys viipalekuvaus. Tämän videon avulla voit testata viipalekuvaajan taitojasi ja järjestää vaikka leikkimielisiä tietovisailuja. Olen mitannut jokaisesta aakkosten isosta kirjaimesta viipalekuvausdatan ja sinun tehtäväsi on tunnistaa kirjain tästä viipalekuvausdatasta. Mä näytän nyt esimerkiksi, miten tämä peli menee kirjaimella E. Tässä näkyy tämä E-kirjain ja nämä punaiset viivat on röntgensäteitä ja jokainen niistä mittaa, kuinka pitkän matkan ne kulkee tuolla kirjaimen sisällä. Täällä se näkyy, tämä röntgensäde ei mene kirjaimen sisällä ollenkaan, tähän tulee nolla. Tässä taas tämä säde kulkee näin pitkän matkan, niin tänne tuleekin sitten tänne profiilikäyrään tulee näin iso arvo. Ja täällä taas se menee tuollaisen ihan lyhyen matkan, sen takia tuossa on tuollainen lyhyt pätkä. Ja sitten tätä koko komeutta pyöritetään ympäri. Ja joka suuntaan näkyy taas se, että tuohon tulee nolla, tähän seuraavaan tulee tuommoinen pieni pätkä tuosta kulman läpi, noin. Ja sitten koko ajan tässä, kun menee säteitä, ne menee vähän pidemmän matkan, sen takia tämä kasvaa täällä. Ja tuosta sitten näkyy joka kohdasta, että kuinka pitkän matkan se röntgensäde kulkikaan siellä kirjaimen sisällä. Ja homma pyörii, ja tärkeä suunta on tuosta ylhäältä. Useimmissa kirjaimissa tämä pystysuora suunta paljastaa aika paljon, ihan vinkkinä, että sitä kannattaa käyttää. Ja sitten se pyörii tuonne loppuun, ja joka suunnasta tulee tärkeää tietoa, mikä kirjain se mahtaa olla. Mutta siinä varsinaisessa tietokilpailutehtävässä näkyykin sitten vain tämä viipalekuvausdata, itse kirjain on piilossa. Siitä sitten päättelemään, että mikä kirjain mahtaa olla kysymyksessä, voi vihjata, että tämä E on helpommasta päästä. Toivotankin sitten kaikille hauskoja kisailuja viipalekuvauspulmien parissa. Ai niin, mä julkaisen ratkaisut sitten toisessa videossa. Mutta muistakaa, ei saa luntata.
viesti kaikille lukioon menijöille. Ottakaa pitkä matikka, se kannattaa.